Hei, saanko kuulkaas esitellä Samurai Shopin ensimmäinen kesälaukkumallista? Näitä löytyy kahta kokoa. On tää tämmönen käsilaukku koko, vähän pienempi, ja sitten tää isompi, joka menee vaikka tonne olkapäälle. Näitä kuoseja on vaikka kuinka paljon, että käy kattoo tuolta verkkokaupasta kaikki. Mä nyt esittelen vähän tässä tarkemmin tätä yhtä kuosia. Katsotaan eka, mitä tänne mahtuu sisälle. Tää on siis tää isompi malli. Siinä oli puhelin, rahapussi, aurinkolasit ja vesipullokin sieltä vielä löytyy. Tää on ihan pehmeitä. Tää ei hierrä eikä paida tuossa olkapäällä yhtään. Sitten täällä on kivana yksityiskohtana sisällä toi tämmönen papukaijalukko, mihin voi kiinnittää vaikka avainnipun tai muuta tärkeää, niin se ei sieltä karkaa mihinkään. Tää on tämmönen rento laukku esimerkiksi rannalle tai festareille tai mihin vaan. Eikö tämmöiselle nyt kesällä käyttöä löydy? Vai mitä oot mieltä?